Tervetuloa ihan oikeeseen Vintage Aare-jahtiin. Mulle asiakas toi tavaraa pari laatikkoa ja me saatiin Kero-Juha tänne oikeasti kertoa, mitä siellä on ja minkä arvosta tavaraa ne on. Joo. Ja meillä on tässä laatikko, mikä on, ettei ole minkään arvosta, ja sitten meillä on jotain. Mutta rupeaa ottaa tavaraa esille, niin katsotaan, että mitä siitä löytyy. Ja nämä on tosiaan tavaroita, mitä ei ole käyty läpi. Ei kauheasti ole arvoa. Tää on joku tämmönen. Vähän kuluneita on liikaa, että menee tohon Nää on Arabian piippuleivasta. Olisiko suomalaista lasia muutaman euron kappale? muutaman euron kappale. Samaa kategoriaa. Ihan hyvä mokkakuppi Arabialta. Parikymppiä. Parikymppiä. Joo. Mennään tonne samaan. Tuo oli 6 setti. Taitaa olla liloa lisääkin. Ei jakkaa. Onpa hienot kupit. Katsotaan montako tää on apaleima, eli 1727. Katsotaan montako osaa me löydetään siitä. Onko tää joku hyvä juttu, jos näitä on enemmän? Se on ihan kiva setti. Oho. Jätetään sekin tuohon Virkkalan Finnairille suunnittelemat mokkakupit. Finnairin keräilijöitä on Suomessakin reilusti. Okay. Niin ne voi olla niin kuin tähän mennessä parhaimmat esineet. Tästä lisää kuppeja. Näyttää olevan käyttämättömiä, koska kultaukset on melko lailla hyvin säilyneet. Mikäs tää on sitä Arako täällä lukeva? Apa. Apa. Joo, eli tornileima. Miltäs vuodelta ne on? 1727 siltä väliltä. Tuossa on mikäs se sarja nyt sitten onkaan? Tuo munakuppeja, ne on Arabian kirsikkasarjan munakupit. Onko minkä arvoisia? 15 euroa kappale. Onko hyvien puolella? Hyvien puolella, joo. Onpa hyvä, kun tulisi nyt vielä 2, niin olisi sitten puolitosin. Näyttää olevan kans aika hyvä kuntoisia. Kaksi lisää. Puolitusinaa. Pyytäisin 90 siitä. 90? Joo, siitä setistä. Noniin. Finnairi. Näitten kannattaa selvittää niiden arvo, koska ei ole tullut ennen vastaan ja siellä on kuitenkin se Virkkalan signeeraus. Näyttää siis täältä ja Persissä lukee Thomas for Finnair Virkkala. 2, 3. Tässä joku 5 tassia ja todennäköisesti sitä puolta tusinaa ei tule täyteen, mutta nuo kannattaa niinku ihan selvittää. Onko mitään tietoa, mitä nämä voisi olla arvollaan? Persetuntumalta. Parikymppiä kappale ehkä, voi olla kalliimpiakin. Okei. Okay. Mutta tietenkin harmi on, että yksi puuttuu tuosta puolesta tusinasta. Mutta ilmeisesti Finnair eli lentokentällä näitä varmaan on myyty. No on, jos en väärin muista, niin sanoo, että jostain niinku koneesta. Okei. Että jonkun koneen. Eli hän on tilannut niinku koneessa kahvia ja pistänyt taskuun sitä. En oikein tiedä, mikä se logiikka oli. Joo. Nämä menee tuohon valitettavasti. Asetit ei ole oikein. Olisiko pääskysarjan? Voi olla, että on sarjassa ero, mutta hyväkuntoisena olisi semmoinen 35 euron lautainen vähintäs, mutta tossa kunnossa ei ole arvoa oikeastaan ollenkaan, eikä tälläkään. Ne menee niinku kanaposliiniksi. Tuossa on siihen, voi sitten
kun juo mokkakupista kahvia, Onkohan nää niitä on? Nää on niitä nämä on samoja. tarjoilusetit, että ne kannattaisi selvittää. Mulla ei ole ikinä tämmöisiä ollut. Että ihan hyvää tavaraa on. Valitettavasti nuo tassit on niin kuluneita, että nämä menee niin kuin sanotaan, että oikein jos kauhea tuuri käy, niin noista voi saada 10 per setti. Joo. Olis täällä? Se on tyhjä. Sitten se on se toinen. No niin, täällä onkin sitten aarteita. Vanha parfyymi. Näitä kerätään. Ikä en uskalla mennä. Tuossa on muovia tosin, että se näyttäisi, että se on vähän nuorempaa. Muovi tuossa välissä. Aika hyvä tuoksu. Se on aika terokka. Oh. 10. 10. Joo. Kultaa. Onko kattonut leimat? Näyttäisi ihan nopeasti katsottuna. Käytäs. Joo. Tossa, jos nämä on hopeeta, niin tossa on varmaan 20 edestä hopeeta, mutta jos ei ne ole hopeeta, niin sitten ei ole. No. Tänne on joku laittanut aarteen joukkoon. Käyn tosta jostain. Korvat ehjät. Vähän tuntuu karhealta, mutta Mikä se on? Jakobiin on tuo. Onko tää nyt jänis sitten? Mulla on silmälasit hukas ollut pitkän aikaa jo, että signeerattu ja kumela ja mahdollisesti Jakobiin on tuossa lukee, mutta mä en näe. Nää on kultaa tää ainakin osa. Joo, Tämmönen pussi kultaa. joo. Mitähän se on? Kyllä siinä on varmaan 5 grammaa. Voi olla enemmänkin. Mä en osaa arvioida ilman puntaria. Kulta on kuitenkin ihan hyvä sinne. Onko se mulla on tuossa puntari? Joo. Tää on semmonen 90. Okei. Jänis tai aasi tai sinne päin. Siellä varmaan on joku hirttää, mutta munistako se mä oon sanonut siihen niin halva hinnan, että Tässä on 7, mutta siinä on varmaan jotain kiviä. no se muovipussi painaa vähän, niin olisiko siinä 6,5 grammaa. Joo. Siinä on vanhat rannerin. Onko tää varmaan jotain muovia? Kaikkia koruja kerätään, että mitä ei kannata heittää niin kuin menee. Elikkä koruista kerättäis. Mitä sanoit? Mitä koruja tällä hetkellä kerättäisiin? Ihan siis, no tässä on pukukorua, mutta tässä on myös leimallista korua, että siinä on kultaa. Sen näkee kilometrin päähän. Tähän muuttuu jännittäväksi. Täällä on niinku 50-luvun pukukorua. Näkyykö tuota? Laita vähän lähemmäs. Niin. 50-luvun pukukorua ja sitten on vähän nuorempaa pukukorua ja nämä on ihan keräiltyä sellaista 10-20 kappale. 10-20. Joo. Joo. Pinssit pois. Ne ei kuulu siihen, mutta sitten tuo rannekoru tossa. Niin. Tää taitaa ollakin vaan tinaa. Mähän en näe ilman silmälaseja mitään, että joku voisi myydä tämän mulle hopeena, mutta se taitaa tinaa olla. Joo. Se on sellainen 15 €. Tuliko lisää kultaa? Ainakin kovasti kiiltää. Liikaa kiiltoa. Sä tunnistat, että joku kiiltää liikaa. Juu, pakko. Kulta muuttuu semmoiseksi sameemmaksi ilmeisesti. Joo, ja vähän punertavaksi.
Mutta tietenkin hapot on pakko olla hapot mukana. Tuossa voi olla, tuossa saattaa olla kultaari. Nämä muut. Onko sulla muuten, kun sä testaat tai kultaa, niin onko sulla ne kaikki mahdolliset hapot vai testaatko jollakin perushapolla, että onko kultaa? Kaikki hapot, eli 9 karaatin, 14, 18 karaatin. Millä sä lähdet testaamaan, jos lähdet testaamaan? No 14 on se normaali. Joo. Että nuo kannattaa käydä silti läpi vielä. Joo, hapolla testata. Joo. No niin. Ei tuu pettymyksiä. ei tuu virheitä sitten sit sä syytät mua, että siinä on vanhoja nipsuja, klipsuja, eli korvakoruja. Ja sitten on joku pallo, omena. Applen miehelle tää kannattaa myydä, eli tolle, mikä sen Applen perustaja on tämä? Steve Jobs. Just se, niin silleen, että ostaks. Tuossa on mahdollisesti kulta. Hetkinen, onkohan tuossa leima, tuossa hopealeima tässä Juu, se lukon kohdassa. ketju varmaan on hopeata. Oh. Kahdeksan 35. Joo, eli ulkolainen leima. Kato, timantit ovat ikuisia ja sitten se putos. Tunnistatko sä muuten timantteja? Se on. Mulla on itse asiassa täällä toi tämmönen Kiinan rimpula. Tästä on paljon pyydettykin video. Mutta niitä mä en osaa käyttää tätä vielä. Tällä pitäisi pystyä timantit. Tuo on hopeeta ja tuo on pronssikoru. Kalevala-korun onko se kuutar? Se on siihen ketjuun. Se on se leima tossa, juu. Niin siihen joku hyvä kaulaketju. Niin se on sellainen 7-80 vähintäs. 925. Joo. Sitten on pronssinen lintu, samanlainen, siihen joku ketju ja myyntiin. Myyksä sä niin tämmöset, niin laitatko niihin joku ketjut aina? No, jos mulla on joku sopiva ketju, mutta se ei saa olla mikään, kun tää on kuitenkin sirokoru tuo kuutarikin, niin siihen täytyy olla siro myös se ketju sitten. Joo, oliks tää mikään? Mä en nähnyt sitä, että onko siinä leimaa. Ei tällä aika näytä olevan. Nyt on meinaa hieno. Tänkö antais Hei, itse asiassa jossain sijaan pitäisi olla muuten mikä se oli, se Salvador Dalin koru. Se pitäisi jossain olla joku. Tässä on todella makea. Tuossa on hyvät hopealeimat. Mä en näe, mutta näen ton leiman tossa. Niin on tosi näyttävä koru. Miten sanoisit tämmöisen arvoksi? Pyytäisin varmaan yli 100. Okei. Okay. 925. Joo. Salvarolla Mali. Se jossain pitäisi olla semmonen. Tää en tiedä mikä koru tää on. Tää on pitkä kaulakoru. Tää varmaan mun nakkisormillani hajoaa vielä jossakin vaiheessa, mutta noin. Onks tää mikään? Tuntuu niinku sellaiselta hempulalta. Joo. Niilläkin sä periaatteessa tunnustelet sormilla, että joo. Vähän, että... Mutta kyllähän nuo leimat kannattaa aina katsoa, että ei ne sormet aina osu oikeeseen. Että. Täällä lukee Diva, eli aika suurella todennäköisellä rimpulla. Mä oon joskus nähnyt tämmöistä. Siinä on varmaan toinen osakin siihen. On tosi näyttävä käsikoru. Tää on kaulakoru. Joo, eli sama sarja. Leimaa. Jotenkin tuntuu taas vähän kevyeltä.
niin hopeaksi. Mutta Jos myisit, mikä olisi hinta? varmaan 30 se pari. Onks tuo Erik Granit? Sä näet, kun sulla on se luuppi siinä, mutta hopeeta se on se. Siitä mä pyytin, vaikka rintakorut on vähän haasteellisia myytäviä, niin Siellä on E-granit. joo, niin hopeisia rintakoruja silti kysytään aina. Silloin tällöin pyytäisin melkein tosta niin 60-65 euroa. Okei. Ja onko nää Tietenkin tässä on se, että kun hopea on noussut tosi paljon, niin en uskalla arvioida paljonko se kivi painaa, mutta se sekoittaa tätä korukauppaa, kun se hopea on niin kovassa hinnassa. 15,6. Joo, kyllä mä siitä sen 6-70 pyytäisin siitä. Joo. Mä en ole pitkään aikaa näin hyviä koruja nähnytkään. Hei, tää on se sen korusen. Salvador Dali. Niin. Missä semmonen tieto on? Se sanoi mulle, odotas. Se sanoi, että jossain siellä on Salvador Dali. Tuossa on S. Dali, mutta sen verran mä näen. Ja se lukee se. Joo. En uskalla arvioida. Se kannattaa selvittää, että mikä se on. Täällä lukee Offert Parles Parfums Salvador Dali. Onkohan tää joku sitten parfymivehkeen mukana tullut? Siinä on vähän tämmönen filigraanikoru, mutta en ilman silmälaseja löydä, että onko se leimattu. Siinä on Erik Granitin rannekoru, pyytäisin 80 hopeeta. Ja täällä lukee E-granit. Tosi näyttävä pukukoru, mutta tästä puuttuu neula. Eli neula on katkennut jossakin vaiheessa. Onko tämmöisellä, jos on katkennut, onko tällä mitään arvoa? Liimaat siihen uuden hakaneulan. Mutta tietenkin kannattaa sanoa sitten, että siihen on Liimattu hakaneula. oma versio tehty siihen. Että mä en siis tiedä, korjaako nuo kultasepäliikkeet, jos se vie sinne, että minkä neulan ne siihen sitten laittaa. Että se on varmaan. Tässä on sellaista tavallista pukukorua. Tai ei pukukoru, mutta tässä on erikoinen korvis. Tää on ihan romulaatikko. Joo. Loput tässä laatikossa on vähän sellaista rimpulaa, mutta mikäs täällä sitten? Tää varmaan on alla sitten joku karmea kultaketju, ei ollut. Loput on vähän semmoista romua. Kato, Kalevala-koru on tehnyt erilaisen korun. Klassinen Kalevala-koru. Joo. Mä näytän tuonne päin Eli tämmöstä tavaraa tänne niinku jää. Ihan perus. Joo. Jos tässä nyt oli tää hyvä kasa, mitkä täällä olisi sun mielestä semmosia niinku parhaita paloja? No ne molemmat graniitit, eli ne hopeakorut on niinku. Tietenkin tuo kulta nyt on, kun sen romuhintakin on ihan, mitähän se tänä päivänä on, 60, olisiko 67 euroa, se on se mainoksen nähnyt jossakin. Että. Joo. Niin se nyt on tietenkin se tämän arvokkain osa. Mutta hopeakorut, ne menee tosi helposti kaupaksi. Ja sitten mitäs tuo Jakobino, paljon se oli? No mä sanoin 90 ja varmaan moni nirhaa, kun mä sanon siihen niin halva hinnan, mutta no ainakin sen 90. Okei. Et voi siitä varmaan enemmänkin saada. Ja sanotaan, että jos nämä Finnaarin kupit, näitä nyt oli 5 ja sitten 2 noita, joku arvio. Sanotaan, että jos sä tietämättä laittaisit, ne itse pitäisi laittaa myyntiin
messuille, niin paljon sä laittaisit? Kupit ja tassit 25 € läpitte ja sitten nuo tarjoiluastiat 25 € kappale, no miten sitten 175? Joo. Saa sitten tingata. Niin, saa tingata. Joo. Se siis kuuluu tähän kaupankäyntiin. Niin, ehdottomasti muistakaa se. Joo. Tässä oli Aarejahti. Tämmöistä tavaraa löytyy tällä kertaa.